Terve. Miten mennä? Tänään minä haluaisin jatkaa lukemista ja keskustelua kanssasi psykiatri Venla Lehtiä. Artikkeli mielenterveyden jakolinja. Ja tämä on osa 2. Maahanmuuttaja on suurempi tarve mielenterveyselle, mutta hoitan pääsyssä on esteitä. Rakenteelliset vinoumat ja ennakkoluulot jätävät avun ulottumattomiin. Tänään Venla kirjoittanut apua kohtamiseen. 1. Kysy, ala oleta. Mikä oma käytöstä ohjaa, kun potilas tulee erilaisista etnisistä ja kulttuurisesta taustasta? Nostakaa erilaisuus pintaan, epävarmuutta ja ennakkoluuloja. Olennista on käydä mahdollisimman avointa ja arvostavaa keskustelua. Asiat usein selkityvät, kun löytyy yhteinen ymmärrys ja tapa kommunikoida. 2. Rakenna luottamusta vähemmistöön kuuluvilla ja etenkin pakolaisilla voi olla vaikeuksia luota viranomaisiin. Lääkäri voi tuntua uhkaavalta auktoriteetin edustajalta. Potilaalta maahanmuuttaja ei voi oleta luottamusta, vaan täytyy itse osoittautua sen arvioiseksi. Kunnioittava ja ystävällinen asenne on avainasemassa. On tärkeää, että kuuntelee ja ottaa tosissaan potilaan kokemuksen. Siten Venla Lehti 3. Normalisoi. Mielenterveysongelmat ovat monissa kulttuureissa tabu ja orjat voivat pelota. Potilalla voi olla myös ennakkoluuloja, hoitoa ja ammattilaisia kohtaan. Lääkärin tulee silti uskaltaa ottaa vaikeatkin asiat puheeksi. Oireita voi normalisoida kertomalla rauhallisesti, mistä on kyse ja miten voidaan auttaa. Neuvot antoi Venla Lehti. Jätä kommenttisi tämän videon alle. Nähdään, Lara Svitlova, Monikulturinen Club on the same wave, yhdistys, Haminlinna. See you!